Espio's sister and brother. Se on kunto noilla nuorilla. No, ei. Major. Ну, нюхать интересно. Major. Видишь, что они оба не... Ja paljon kentässä ei jaksa enää juosta ja keskittyä niin kauan. Nyt mä en juokse. Mä en taho. Niin, no sisarukset, ne on niin sama. Wow. Uros. Voi. Thank you very much.